Oppitunti 1. Paikalliset ruokailulöydöt. Huomautettu, vai niin, ja entä paikalliset ravintolat, suosituksia? Ehdotan lajiketta, joka sopii erilaisiin makuihin ja budjetteihin. Pitäisikö meidän aloittaa arvostetuilla fine dining-vaihtoehdoilla? Fine dining esittelee paikallisia raaka-aineita hienostuneilla tekniikoilla. Tarvitaanko varauksia kyseisille laitoksille? Varaukset ovat erittäin suositeltavia, etenkin viikonloppuisin. Pitäisikö meidän korostaa myös rakastettuja perheomisteisia ruokapaikkoja? Perheomisteiset paikat tarjoavat aitoja makuja ja lämmintä vieraanvaraisuutta. Hyväksyvätkö nämä paikat todennäköisesti kävelyvieraita? Monet hyväksyvät kävelylenkit, mutta odottavat lyhyitä odotuksia ruuhka-aikoina. Suositteletko katuruokaa seikkailun haluisempaan makuun? Katuruoka tarjoaa välittömiä, paikallisia elämyksiä ja rohkeita makuja. Pitäisikö meidän tarkistaa puhtaus ja vaihtuvuus kojuissa ennen syömistä? Kiireisissä kojuissa, joilla on suuri vaihtuvuus, on yleensä tuoreempia ja turvallisempia ruokia. Onko kasvis- ja vegaanivaihtoehtoja helppo löytää paikallisesti? Ravintolat tarjoavat yhä enemmän kasvipohjaisia valintoja ja luovia ruokalistoja. Pitäisikö meidän tunnistaa muutama kahvila, joka on ihanteellinen kielen harjoitteluun ja opiskeluun? Kahvilat, joissa on rento istumapaikka ja luotettava wifi, palvelevat oppijoita hyvin. Tarjoavatko erikoiskahvilat hiljaisemman ympäristön keskustelulle? Monet erikoisliikkeet yhdistävät rauhallisen ilmapiirin korkealaatuisiin juomiin. Suositteletko ensin maistamaan alkuperäisen alueellisen ruokalajin? Allekirjoitusannokset paljastavat kulinaarisen historian ja paikallisen identiteetin tehokkaasti. Pitäisikö meidän sisällyttää ainakin yksi budjettiystävällinen suositus? Budjettiystävälliset paikat mahdollistavat laajennetun etsinnän ilman liikakuluja. Kannustaako perhetyylinen ruokailu yhteistä maistelua ja sosiaalista käytäntöä? Levyjen jakaminen luo keskustelumahdollisuuksia ja monipuolista sanastoa. Ehdotatko romanttista illallispaikkaa? Romanttisissa paikoissa yhdistyvät usein tunnelma, näkymä ja huomaavainen palvelu. Pitäisikö meidän tuoda esiin ravintoloita, joissa on esteettömät istuimet ja tilat? Esteettömyystiedot takaavat mukavan ruokailun kaikille vieraille. Vaativatko laitokset pukeutumiskoodeja tai muodollisia pukuja? Jotkut huippuluokan ravintolat vaativat älykkäitä rentoja tai muodollisia pukeutumistandardeja. Suositteletko soittamista etukäteen vahvistaaksesi ruokavaliomajoitukset? Soittaminen antaa kokkeille mahdollisuuden valmistautua ja varmistaa allergioiden turvallisuuden. Esitämmekö ainakin yhden trendikkään, hypetetyn paikan houkutellaksemme katsojia? Trendikkäät paikat kiinnittävät huomiota, mutta niiden laatu ja aitous tulisi tarkistaa. Voisivatko kiistanalaiset käytännöt, kuten yliturismi, vaikuttaa tiettyihin ravintoloihin? Suositut paikat kamppailevat joskus kapasiteetin ja paikallisen kaunan kanssa. Pitäisikö meidän suositella hiljaisempia vaihtoehtoja ylikuormituksen välttämiseksi? Vähemmän täynnä olevien helmien ehdottaminen tukee kestävää ja kunnioittavaa matkailua. Sisältämmekö vaihtoehtoja myöhään illalla ruokailuun tai pieniin välipaloihin? Myöhäisillan ruokapaikat ja tapaspaarit pidentävät sosiaalista elämää ja kieliharjoitteluikkunoita. Pitäisikö meidän tarjota hintaluokat ja näytevalikkokohteet jokaiselle valinnalle? Hinta-arviot ja näyteannokset auttavat katsojia suunnittelemaan ja asettamaan odotuksia. Ansaitsevatko paikalliset markkinat, joissa on ruokakojuja, erityisen maininnan?
Markkinoilla yhdistyvät kulinaarinen löytö tuoretuotteisiin ja kulttuuriseen uppoutumiseen. Pitäisikö meidän huomata laitokset, jotka hankkivat ainesosia paikallisesti ja kestävästi? Kestävien ravintoloiden tukeminen on ympäristöetiikan ja laadun mukaista. Kiinnostavatko elävän musiikin paikat, jotka on yhdistetty ruokailuun, joitain katsojia? Elävä musiikki lisää tunnelmaa ja esittelee kulttuurirytmejä ja paikallisia lahjakkuuksia. Ovatko pop-up-illalliset ja illalliskerhot mielestäsi tutustumisen arvoisia? Ponnahdusikkunat tarjoavat kokeellista ruokaa ja intiimejä yhteisökokemuksia. Pitäisikö meidän korostaa ravintoloita, jotka tunnetaan poikkeuksellisesta palvelusta? Poikkeuksellinen palvelu nostaa usein ruokailukokemusta ja mallintaa vieraanvaraisuuden sanastoa. Neuvommeko tippojen ja maksutapojen antamisessa paikallisissa paikoissa? Tippausnormien selventäminen ja kortin hyväksyminen estävät hankalat hetket matkustajille. Pitäisikö meidän suositella lyhyen videokatsauksen ja muistiinpanojen tekemistä ruokailun jälkeen? Vaikutusten tallentaminen auttaa oppijoita harjoittelemaan kuvaavaa kieltä ja jakamaan hyödyllisiä arvosteluja. Sisällytätkö selkeät lyhyet lauseet näytön kuvateksteihin jokaiselle suositukselle? Lyhyet kuvatekstit tukevat englannin oppijoiden ymmärtämistä ja toistoa. Pitäisikö meidän luoda ladattava kartta, jossa suositellut paikat on kiinnitetty? Kartta auttaa navigointia ja kannustaa katsojia käymään vastuullisesti. Ehdotammeko vierailuaikoja väkijoukkojen välttämiseksi tai erikoistarjousten saamiseksi? Ajoitussuositukset parantavat kokemusta ja pääsyä allekirjoitusruokiin. Pitäisikö meidän kysyä paikallisilta kokkeilta yksi vinkki ruokailuetiketistä? Kokkivinkit rikastuttavat kulttuurista ymmärrystä ja antavat sisäpiirineuvoja kunnioittavaan ruokailuun. Käsittelemmekö kiistoja, kuten hintojen nousua turistikohteissa? Tasapainoinen keskustelu varoittaa katsojia ehdottamalla reiluja vaihtoehtoja. Pitäisikö meidän sisällyttää käännöslauseita tilaamiseen ja täydentämään ruokia? Käytännön lauseet antavat oppijoille mahdollisuuden olla kohteliaasti ja luottavaisesti vuorovaikutuksessa henkilöstön kanssa. Tuotammeko lyhyitä harjoitusvuoropuheluja, jotka simuloivat tilausta näissä ravintoloissa? Roolileikkidialogit vahvistavat sanastoa ja käytännöllistä kielitaitoa tehokkaasti. Pitäisikö meidän hillitä kommentteja paikallisten yritysten sopimattoman kritiikin estämiseksi? Vastuullinen moderointi suojaa mainetta ja kannustaa rakentavaan palautteeseen. Kannustammeko katsojia tukemaan paikallisia yrityksiä eettisesti ja tietoisesti? Eettinen suojelu hyödyttää yhteisöjä ja edistää kestäviä matkailukäytäntöjä. Pitäisikö meidän kutsua katsojia ehdottamaan paikallisia suosikkipaikkojaan tulevia jaksoja varten? Katsojien ehdotukset luovat sitoutumista ja laajentavat suosituksia dynaamisesti. Tasapainotammeko trendikkäitä paikkoja vähemmän tunnettujen laatupaikkojen kanssa? Tasapainoinen luettelo tyydyttää uteliaisuuden ja edistää oikeudenmukaista paikallista hyötyä. Pitäisikö meidän tarkistaa terveys- ja turvallisuusstandardit ennen kuin suosittelemme mitään paikkaa? Vahvistus vähentää riskiä ja säilyttää uskottavuuden yleisön kanssa. Annammeko lyhyen sanaston yhteenvedon jokaisen ravintolan kohokohdan jälkeen? Yhteenvedot auttavat säilyttämään ja auttavat oppijoita soveltamaan lauseita todellisissa olosuhteissa. Pitäisikö meidän sisällyttää lyhyt kiistasegmentti ruokahävikistä suosittuihin ravintoloihin? Ruokahävikistä keskusteleminen lisää tietoisuutta ja kannustaa tietoiseen kulutukseen. Suosittelemme jäännösten poistamista kunnioittavasti, kun se on sallittua.
Vastuulliset jäännöskäytännöt vähentävät jätettä ja lisäävät aterioiden nautintoa. Pitäisikö meidän ehdottaa vinkkejä tai kiittää henkilökuntaa paikallisella kielellä? Paikalliset kohteliaisuuslauseet vahvistavat hyvää tahtoa ja luovat positiivista vaihtoa. Sulkemmeko mallimatkalla, jossa yhdistyvät useita suositeltuja ravintoloita? Reitti auttaa katsojia suunnittelemaan palkitsevan kulinaarisen reitin ja harjoittelemaan kieltä kontekstissa. Kokoon tarkastetut ravintolavalinnat, valmistelen selkeitä käytännön vuoropuheluja ja esitän kestäviä, kunnioittavia ruokailuohjeita oppijoille ja matkailijoille. Oppitunti 2. Megatapahtumat ja taloudellinen riski. Vaikeuksia murtautua pahimmillaan kisat menivät suureen taloudelliseen velkaan. Tunnetuimmin tämä tapahtui kesäpelien kanssa useissa nykyaikaisissa esimerkeissä. Mitkä tekijät johtavat tällaisiin äärimmäisiin kustannusten ylityksiin? Rakentamisen viivästykset, laajuuden hiipuminen ja odottamattomat turvallisuustarpeet lisäävät budjetteja nopeasti. Edistävätkö optimistiset tarjoukset ja poliittinen paine? Lupaukset perinnöstä ja arvovallasta johtavat usein tarjoajien aliarvioimaan todellisia kustannuksia. Lisäävätkö seremonioiden kiinteät määräajat taloudellista riskiä? Kovat määräajat pakottavat kiireisen työn ja premium-menot noudattamaan aikatauluja. Voivatko infrastruktuuri-investoinnit perustella alkuperäiset alijäämät? Pitkän aikavälin hyödyt riippuvat uudelleenkäyttösuunnitelmista, huoltositoumuksesta ja realistisista ennusteista. Ovatko valkoisten norsujen paikat yleinen tapahtuman jälkeinen ongelma? Alikäytetyistä stadioneista ja tiloista voi tulla kalliita vastuita isäntäkaupungeille. Pitäisikö isäntäkaupunkien vaatia sitovia perintösuunnitelmia ennen hyväksymistä? Sitovat suunnitelmat ja täytäntöönpanokelpoiset takeet edistäisivät vastuuvelvollisuutta ja käytännön tuloksia. Vähentävätkö yksityisen ja julkisen sektorin kumppanuudet julkisen sektorin riskeille altistumista? Ne voivat jakaa kustannuksia, mutta myös luoda monimutkaisia kannustimia ja ehdollisia velkoja. Auttavatko läpinäkyvät kirjanpitokäytännöt kansalaisia arvioimaan tarjouksia? Avoimet ennusteet ja riippumattomat tarkastukset mahdollistavat tietoisen julkisen keskustelun ja valvonnan. Ovatko vararahastot ja varovaiset arviot tavanomaisia parhaita käytäntöjä? Konservatiivinen budjetointi ja valmiusvaraukset vähentävät yllätysvajeiden todennäköisyyttä. Voisivatko säästötoimet tapahtumien aikana vahingoittaa pitkän aikavälin sosiaalisia ohjelmia? Varojen ohjaaminen tapahtumakustannuksiin voi heikentää välttämättömiä palveluja ja aiheuttaa julkista vastarintaa. Onko yrityssponsorien roolista ja nimeämisoikeuksista kiistaa? Sponsorointi kompensoi kustannuksia, mutta herättää kysymyksiä julkisen tilan vaikuttamisesta ja kaupallistamisesta. Pitäisikö tarjousten sisältää riippumattomat riskinarvioinnit ja skenaariosuunnittelu? Riippumattomat arvioinnit paljastavat haavoittuvuuksia ja testausoletuksia stressin alla. Pahentavatko inflaatio ja toimitusketjun shokit rakennusvaiheen aikana budjetteja? Ulkoiset iskut, kuten materiaalien hintapiikit, voivat nostaa rakennuskustannuksia dramaattisesti. Aliarvioidaanko turvallisuus- ja poliisibudjetit usein aluksi? Turvallisuustarpeet lisääntyvät globaalien uhkien ja yleisen turvallisuuden odotusten myötä, mikä nostaa kustannuksia. Pitäisikö yhteisön kuuleminen olla pakollista tarjousten hyväksymisprosesseissa? Julkisella kuulemisella varmistetaan, että paikalliset painopisteet ja toleranssit otetaan huomioon ennen sitoumuksia. Edellyttääkö paikkojen perinteinen käyttö jatkuvia rahoitussitoumuksia? Toiminta-avustukset ja kunnossapitobudjetit on suunniteltava rapistumisen estämiseksi.
Onko menestystarinoita, joissa isännöinti tuotti taloudellista nettohyötyä? Jotkut isännät vangitsivat matkailun lisäykset ja kaupunkien uudistumisen, jotka elivät pelit pidempään, mutta näitä ei taata. Yliarvioivatko taloudelliset vaikutustutkimukset joskus hyödyt poliittisista syistä? Paisuneet ennusteet voivat johtaa äänestäjiä harhaan ja perustella riskialttiita julkisia menoja. Pitäisikö riippumattomien kustannushyötyanalyysien olla vakiona ennen tapahtumien myöntämistä? Riippumattomat analyysit tarjoavat realistiset lähtökohdat ja vähentävät politisoitunutta optimismia. Tarjoavatko pienet tai alueelliset tapahtumat turvallisempia vaihtoehtoja monille kaupungeille? Pienemmät tapahtumat vähentävät monimutkaisuutta ja keskittävät edut tasapuolisemmin. Ovatko vakuutus- ja suojausvälineet tehokkaita projektiriskejä vastaan? Rahoitusinstrumentit voivat lieventää joitakin riskejä, mutta ne lisäävät kustannuksia ja edellyttävät harkittua hallintaa. Pitäisikö perinnön suunnittelun priorisoida yhteisön tarpeet arvostetun arkkitehtuurin sijaan? Yhteisön käytön priorisoiminen lisää mahdollisuuksia jatkuvaan hyödyllisyyteen ja julkiseen tukeen. Voisiko väliaikaisten rakenteiden mukautuva uudelleenkäyttö vähentää pitkäaikaisia velkoja? Väliaikaiset tai modulaariset tilat minimoivat pysyvän ylikapasiteetin ja vähentävät ylläpitorasitusta. Estääkö sopimusten avoimuus kustannusten siirtymisen veronmaksajille myöhemmin? Selkeät sopimukset ja vastuuvelvollisuuslausekkeet rajoittavat julkista odottamatonta altistumista yksityisille epäonnistumisille. Onko eettisiä huolenaiheita, kun julkiset varat pelastavat yksityisiä urakoitsijoita? Pelastussopimukset herättävät oikeudenmukaisuuskysymyksiä ja voivat palkita huonoa projektihallintaa, jos niitä ei tarkisteta. Pitäisikö tarjoajien osoittaa rahoituskapasiteettia luottamatta optimistiseen matkailuun? Konservatiivinen rahoitus, joka ei riipu parhaiden tapausten matkailuskenaarioista, on uskottavampaa. Kannustavatko tapahtumien jälkeiset tarkastukset ja julkinen raportointi parempaan tulevaisuuden suunnitteluun? Tiukat postmortemit paljastavat oppitunteja ja edistävät institutionaalista oppimista seuraaville isännille. Onko perinteisiä kulttuurisia ja sosiaalisia etuja vaikeampi mitata kuin suoraa taloudellista tuottoa? Aineettomat hyödyt ovat tärkeitä, mutta ne eivät saisi korvata järkevää, julkisen talouden suunnittelua. Pitäisikö isäntävalintakomiteoihin kuulua veroasiantuntijoita ja kaupunkisuunnittelijoita? Monialaiset komiteat parantavat pitkän aikavälin finanssipoliittisten ja sosiaalisten vaikutusten arviointia. Voivatko yhteisöetuussopimukset lukita paikallisia etuja suunnittelun aikana? Sopimukset voivat turvata työpaikat, infrastruktuurin saatavuuden ja suojan kärsiville asukkaille. Seuraavatko kiistat siirtymisestä ja gentrifikaatiosta usein suuria tapahtumia? Suuret hankkeet voivat nopeuttaa siirtymistä, ellei lieventämiseen ja kohtuuhintaiseen asumiseen puututa. Pitäisikö tarjouskilpailukaupunkien esittää realistiset tapahtumien jälkeiset toimintabudjetit tapahtumapaikoille? Realistiset toimintabudjetit osoittavat, miten tilat säilyvät ilman jatkuvia tukia. Ovatko julkiset kansanäänestykset hyödyllinen demokraattinen valvonta isännöintipäätöksille? Kansanäänestysten avulla kansalaiset voivat punnita kustannuksia ja hyötyjä suoraan, vaikka kampanjat voivat olla polarisoivia. Muuttavatko lähetystoiminnan ja virtuaalisen läsnäolon tekniset innovaatiot tapahtumataloutta? Virtuaalinen sitoutuminen voi laajentaa yleisöä, mutta se ei välttämättä korvaa fyysisen läsnäolon taloudellista dynamiikkaa. Pitäisikö kustannusten läpinäkyvyyden olla keskeinen lupaus jokaisessa tarjouksen esittämisessä? Avoimuus lisää legitimiteettiä ja auttaa äänestäjiä pitämään johtajat vastuussa tuloksista.
Voisivatko kiertävät tai alueelliset isännöintimallit jakaa kustannuksia ja vähentää taakkaa? Alueiden välinen jaettu isännöinti vähentää yksittäisten kaupunkien taakkaa ja maksimoi olemassa olevan kapasiteetin. Onko olemassa oikeudellisia puitteita järjestäjien vastuuseen kustannusten ylityksistä? Sopimusseuraamukset ja verotuksen valvontamekanismit voivat estää holtitonta budjetointia. Muodostaako ylitysten medianäkyvyys poliittista uraa ja kansalaisten luottamusta? Korkean profiilin taloudelliset epäonnistumiset aiheuttavat usein poliittisia seurauksia ja heikentävät kansalaisten luottamusta. Pitäisikö kestävän kehityksen mittareita punnita tarjouksissa tasavertaisesti talousennusteiden kanssa? Kestävän kehityksen sitoumukset vähentävät perinteisiä kustannuksia ja yhdenmukaistavat tapahtumat kaupunkien pitkän aikavälin tavoitteiden Voivatko kanssa. yhteisön johtamat perintöprojektit lisätä tasapuolisia tapahtumien jälkeisiä tuloksia? Yhteisölähtöiset aloitteet varmistavat, että hyödyt ovat sopusoinnussa paikallisten tarpeiden ja joustavuuden kanssa. Houkutteleeko tasapainoinen, kriittinen videosisältö tästä aiheesta oppijoita ja kansalaiskatsojia? Harkittu analyysi, jossa yhdistyvät selkeä kieli, tapaustutkimukset ja keskustelu, houkuttelee katsojia ja edistää tietoista keskustelua. Esitän vivahteikkaita esimerkkejä, selitän keskeistä sanastoa ja kannustan kustannusten, hyötyjen ja eettisten vastuiden kriittiseen arviointiin, kun kaupungit harkitsevat megatapahtumien järjestämistä. Oppitunti 3. Viikonloppusuunnitelmat ja kaupunkilöydöt. Täydellinen, rakastan uusien paikkojen kokeilemista. Onko muita suunnitelmia viikonlopuksi? Ajattelen vierailua uudessa kahvilassa, jossa on taidenäyttely. Onko kahvilassa paikallisia taiteilijoita tai kiertäviä kokoelmia? Esitteessä mainitaan nousevat paikalliset maalarit ja vieraileva kuvanveistäjä. Nautitko ruoan ja kulttuurin yhdistämisestä yhdellä retkellä? Joo, se luo kerrostettuja kokemuksia ja keskustelupisteitä keskusteluun. Pitäisikö meidän varata paikkoja, jos näyttely on todennäköisesti täynnä? Varauksella vältetään pettymykset ja varmistetaan hyvät katselukulmat. Vaatiiko tapahtumapaikka pienen sisäänpääsymaksun näyttelyyn? Vaatimaton maksu tukee taiteilijoita ja galleriatilaa. Pitäisikö meidän kutsua ystäviä laajentamaan sosiaalista näkökohtaa? Ryhmävierailut tekevät keskustelusta rikkaampaa ja tuovat monipuolisia näkökulmia. Valmisteletko kysymyksiä esittääksesi taiteilijoille kohteliaasti? Harkitut kysymykset osoittavat arvostusta ja syventävät ymmärrystä. Pitäisikö meidän suunnitella seuranta läheisessä bistrossa kommentointia varten? Bistro tarjoaa rauhallisen tilan sulattaa vaikutelmia ja sanastoa. Aiotko tehdä muistiinpanoja tai valokuvia myöhempää sanastoharjoittelua varten? Valokuvat ja muistiinpanot auttavat oppijoita muistamaan visuaalisen sanaston ja adjektiivit. Pitäisikö meidän sisällyttää lyhyitä haastatteluja taiteilijoiden kanssa, jos se sallitaan? Lyhyet haastattelut tarjoaisivat aitoja kieli- ja kulttuurisia oivalluksia. Edellyttääkö kuvaaminen gallerian ennakkolupaa? Lupa on välttämätön taiteilijoiden ja tapahtumapaikan käytäntöjen kunnioittamiseksi. Pitäisikö meidän suunnitella lyhyt segmentti, joka opettaa taiteeseen liittyviä termejä? Kohdennettu sanasto hyödyttää oppijoita ja rikastuttaa jaksoa. Verrataanko näyttelytyylejä tuttuihin liikkeisiin kontekstin vuoksi? Vertailut selventävät viittauksia ja linkittävät uudet termit tunnettuihin käsitteisiin. Pitäisikö meidän mallintaa kohteliasta kritiikkikieltä oppijoille? Kohteliaat kritiikkilauseet opettavat vivahteita ja kunnioittavaa erimielisyyttä. Tarjoaako kahvilan menu paikallisia erikoisuuksia maistettavaksi?
Paikallisten erikoisuuksien näytteenotto sitoo kulttuurin makuun ja kuvaavaan kieleen. Pitäisikö meidän tallentaa aistikuvaukset adjektiivien harjoittamiseksi? Aistikieliharjoitukset vahvistavat kuvaavia kykyjä ja sitoutumista. Paljastaako lyhyt opastettu kävely myöhemmin naapuruston historian? Kävely paljastaa arkkitehtonisia ja sosiaalisia kerroksia, jotka parantavat kontekstia. Pitäisikö meidän sisällyttää kartta ja yksinkertaiset ohjeet katsojille? Ohjeet opettavat prepositioita, maamerkkejä ja käytännön lauseita navigointia varten. Mukautammeko jakson oppijoille eri tasoilla? Kerrostettu sisältö, jossa on perus- ja edistyneitä osioita, palvelee laajaa yleisöä. Pitäisikö meidän ajoittaa live-Q ja A-videon lähettämisen jälkeen? Live-vuorovaikutus vastaa kysymyksiin ja harjoittelee spontaania kielenkäyttöä. Nousevatko trendikkäitä aiheita, kuten gentrifikaatiota, naapurustokeskustelun aikana? Gentrifikaatio on herkkä, trendikäs aihe, joka ansaitsee tasapainoisen esityksen. Pitäisikö meidän esittää useita näkökulmia naapuruston muutokseen? Useat näkökulmat kannustavat kriittiseen ajatteluun ja kunnioittavaan keskusteluun. Vastaavatko katsojat voimakkaasti keskusteluihin vuokrien noususta ja kulttuurimuutoksista? Tällaiset aiheet herättävät usein vilkkaita kommentteja ja intohimoisia näkökulmia. Pitäisikö meidän hillitä kommentteja ja kutsua rakentavia puheenvuoroja? Moderointi pitää keskustelun siviilisenä ja opettavaisena kaikille osallistujille. Tuleeko kiista kulttuurin omaksumisesta esiin, kun keskustellaan taidekohtauksista? Käyttöoikeusongelmia voi syntyä, ja ne vaativat huolellista ja tietoista käsittelyä. Pitäisikö meidän kuulla paikallisten yhteisöjen ääniä vääristelyn välttämiseksi? Paikallisten äänien sisällyttäminen varmistaa aitouden ja vähentää haittoja. Sisältääkö jakso ytimekkäitä harjoituslauseita tilaamiseen ja kiittämiseen? Käytännön komentosarjat tilaamiseen ja kiittämiseen ovat erittäin hyödyllisiä oppijoille. Pitäisikö meidän suositella etikettivinkkejä galleriakäynteihin ja kahvilakäyttäytymiseen? Etikettivinkit estävät väärennökset ja kannustavat kunnioittavaan käyttäytymiseen julkisissa tiloissa. Ehdotammeko sanastoharjoituksia näyttelyssä nähtyjen esineiden perusteella? Objektipohjaiset harjoitukset ankkuroivat sanaston visuaaliseen muistiin ja parantavat muistamista. Pitäisikö meidän tarjota tulostettavia resursseja, joissa on yhteenveto avainlauseista? Tulostettavat tuotteet tukevat offline-tarkistusta ja vahvistavat oppimista katselun jälkeen. Luommeko katsojille lyhyen haasteen kuvata paikallista paikkaa kommenteissa? Kuvaava haaste edistää käytäntöä ja rakentaa yhteisön osallistumista. Pitäisikö meidän kannustaa katsojia tutkimaan vastuullisesti ja tukemaan paikallisia taiteilijoita? Vastuullisen tutkimuksen kannustaminen hyödyttää yhteisöjä ja ylläpitää kulttuurielämää. Olemmeko sponsoroinnista avoimia, jos kahvila tukee tuotantoamme? Avoimuus ylläpitää luottamusta ja mallintaa eettistä tekijöiden käyttäytymistä. Pitäisikö meidän pitää lauseet lyhyinä ja muodollisina kielen oppimisen tukemiseksi? Lyhyet, muodolliset lauseet lisäävät selkeyttä ja auttavat ymmärtämään oppijoita. Räätälöidäänkö musiikki ja visuaalinen tahdistus oppilaiden keskittymisen ylläpitämiseksi? Rauhallinen tahdistus ja huomaamaton musiikki parantavat keskittymistä ja saavutettavuutta. Pitäisikö meidän sisällyttää laukaisevaroitukset arkaluonteisiin aiheisiin, kuten siirtymiseen? Käynnistysvaroitukset valmistavat katsojia ja osoittavat kunnioitusta monipuolisia kokemuksia kohtaan. Mainostammeko tulevia paikallisia tapahtumia ja kuinka löytää virallista tietoa?
Katsojien ohjaaminen virallisiin lähteisiin kannustaa turvalliseen ja tarkkaan suunnitteluun. Pitäisikö meidän korostaa kuljetusvaihtoehtoja ja arvioituja matka-aikoja? Käytännölliset matkavinkit vähentävät kitkaa ja tukevat tosielämän käyttöä. Lopetammeko tiiviillä yhteenvedolla ja harjoituskehotteilla? Yhteenveto ja kehotukset vahvistavat oppimista ja innostavat välitöntä käytäntöä. Pitäisikö meidän kutsua katsojia ehdottamaan tulevia kaupunginosia tutkittavaksi? Katsojien ehdotukset houkuttelevat yhteisöä ja ohjaavat tulevia jaksoja. Oppitunti 4. Seuraa merkkejä ja pysy turvassa. Se on suoraviivaista. Noudata vain merkkejä ja ohjeita. Selkeät opasteet vähentävät sekaannusta ja parantavat turvallisuutta. Luetko kaikki lähetetyt ohjeet ennen jatkamista? Skannaan aina kylttejä varoitusten, ohjeiden ja kiellettyjen toimien varalta. Pitäisikö vierailijoiden kunnioittaa suojanauhoja ja rajoitusvyöhykkeitä? Rajoitusvyöhykkeet suojaavat hauraita alueita ja estävät onnettomuuksia. Onko merkkien huomiotta jättäminen koskaan perusteltua mukavuudella? Mukavuus ei syrjäytä turvallisuus- tai lakisääteisiä vaatimuksia. Pitäisikö henkilökunnalle ilmoittaa, jos merkit ovat vaurioituneet tai epäselvät? Vaurioituneiden kylttien ilmoittaminen estää haittoja ja auttaa huoltoryhmiä. Auttavatko monikieliset kyltit kansainvälisiä vierailijoita? Monikieliset opasteet tukevat ymmärrystä ja edistävät osallisuutta. Pitäisikö tekstiin liittyä piktogrammeja yleisen selkeyden vuoksi? Piktogrammit välittävät olennaisen tiedon nopeasti kielimuurien yli. Vähentääkö ohjeiden noudattaminen järjestäjien vastuuta? Vaatimusten mukaisuus vähentää riskiä ja selkeyttää vastuuta tapahtumien aikana. Pitäisikö ohjeiden sisältää yksinkertaisia vaiheittaisia toimia? Vaiheittainen opastus on oppijoiden helpompi seurata ja muistaa. Parantaako kaaviot ja kartat reittinhakua monimutkaisissa kohteissa? Visuaaliset kartat auttavat orientoitumista ja vähentämään ahdistusta tuntemattomissa tiloissa. Pitäisikö mobiilihälytysten täydentää fyysisiä opasteita tarvittaessa? Mobiilihälytykset tarjoavat oikea-aikaisia päivityksiä ja mukautuvat muuttuviin olosuhteisiin. Auttavatko äänimerkit näkövammaisia kävijöitä? Äänijärjestelmät parantavat saavutettavuutta ja parantavat yleistä turvallisuutta. Pitäisikö opasteet sijoittaa säännöllisin väliajoin varmuuden vuoksi? Säännöllinen sijoittelu estää epävarmuutta ja ohjaa jatkuvaa vaatimusten mukaisuutta. Kysyttävätkö ihmiset joskus ohjeita epäluottamuksen vuoksi? Epäluottamusta voi syntyä. Avoimuus ja selkeät perustelut rakentavat luottamusta ja yhteistyötä. Pitäisikö järjestäjien selittää sääntöjen tarkoitus julkisesti? Syiden selittäminen kannustaa vapaaehtoiseen noudattamiseen ja tietoiseen suostumukseen. Vaativatko historialliset tai kulttuurikohteet erityisiä käyttäytymisohjeita? Suojasäännöt säilyttävät perinnön ja kunnioittavat paikallisia perinteitä. Pitäisikö näkyviä vaaroja merkitä voimakkaalla visuaalisella kontrastilla? Suuri kontrasti parantaa näkyvyyttä ja kiinnittää huomion tehokkaasti. Ovatko väliaikaiset merkit yhtä näkyviä kuin pysyvät? Väliaikaisten merkkien on oltava varmoja ja näkyviä, jotta ne olisivat tehokkaita. Pitäisikö ohjeissa neuvoa hätätoimenpiteistä nimenomaisesti? Selkeät hätätoimenpiteet säästävät aikaa ja vähentävät paniikkia kriiseissä.
Ovatko oikean tekniikan osoittava demonstratiivinen opastus hyödyllinen? Demonstraatiot mallintavat turvallista käyttäytymistä ja tukevat käytännön oppimista. Pitäisikö kyltteissä olla yhteystiedot apua varten? Henkilöstön avustusmäärät ja sijainnit lisäävät kävijöiden luottamusta ja tukea. Vähentääkö tapahtumapaikan johdonmukainen opastesuunnittelu kognitiivista kuormitusta? Johdonmukaisuus tekee vihjeistä ennakoitavissa ja helpommin sisäistettäviä vierailijoille. Pitäisikö varoituksissa määritellä seuraukset pikemminkin kuin vain komennot? Seurausten ilmoittaminen selventää riskejä ja motivoi noudattamista. Vähentääkö tunkeutuminen merkkien ympärillä niiden tehokkuutta? Ylikuormitus estää näkyvyyden. Hajautetut opasteet lievittävät pullonkauloja. Pitäisikö kyltit sijoittaa päätöksentekopisteisiin eikä niiden jälkeen? Päätöspisteen sijoittelu estää virheitä ja harhaanjohtamista. Tarjoavatko digitaaliset kioskit interaktiivista ohjausta monimutkaisiin tehtäviin? Interaktiiviset kioskit voivat räätälöidä ohjeita ja vastata usein kysyttyihin kysymyksiin. Pitäisikö opasteita ylläpitää huonolla säällä, jotta ne pysyisivät luettavissa? Säänkestävät materiaalit ja säännöllinen huolto takaavat jatkuvan luettavuuden. Ovatko kirkkaat, yksinkertaiset värit ylittäneet yksityiskohtaiset turvakyltit? Yksinkertaiset, standardoidut värit välittävät kiireellisyyttä ja merkitystä välittömästi. Pitäisikö henkilökunnan harjoitella ohjeita auttamaan kävijöitä tehokkaasti? Henkilökunnan harjoitukset takaavat tarkan ohjauksen ja kyselyjen rauhallisen käsittelyn. Auttaako kylttien lyhyt, muodollinen lauserakenne muita kuin syntyperäisiä lukijoita? Tiiviit muodolliset lauseet parantavat kielen oppijoiden ymmärrystä. Pitäisikö merkkien välttää idiomeja ja kulttuurikohtaisia viitteitä? Selkeä kieli estää väärintulkinnan ja tukee laajempaa ymmärrystä. Auttavatko kuvalliset askelsekvenssit, kun lukutaito on rajoitettua? Visuaaliset sekvenssit opettavat menettelyjä luottamatta pelkästään tekstiin. Pitäisikö kyltit yhdistää lyhyisiin harjoitusvideoihin, joihin pääsee QR-koodien kautta? QR-linkitetyt videot tarjoavat syvemmän selityksen pitäen opasteet tiiviinä. Vaativatko kiistanalaiset rajoitukset kohteliaita selityksiä hyväksynnän saamiseksi? Kohteliaat selitykset ja vuoropuhelu vähentävät vastarintaa ja lisäävät yhteistyötä. Pitäisikö järjestäjien pyytää palautetta opasteiden selkeydestä vierailijoilta? Palaute edistää parannuksia ja osoittaa reagointikykyä vierailijoiden tarpeisiin. Hyötyvätkö opasteiden vaatimustenmukaisuuskampanjat koulutuksellisesta tiedottamisesta? Outreach lisää tietoisuutta ja vähentää tahattomia noudattamatta jättämisiä ajan myötä. Pitäisikö sääntöjen noudattamatta jättämisestä johtuvista seuraamuksista ilmoittaa selkeästi ja oikeasuhteisia? Läpinäkyvät, oikeasuhteiset seuraamukset estävät rikkomuksia ja pysyvät oikeudenmukaisina. Vaikuttavatko sosiaaliset normit siihen, kuinka tiukasti ihmiset noudattavat lähetettyjä sääntöjä? Normit muokkaavat käyttäytymistä. Näkyvä noudattaminen kannustaa vaatimustenmukaisuuteen vertaisten keskuudessa. Pitäisikö lapsille ja vanhuksille antaa erityissäännöksiä? Räätälöidyt ohjaus- ja valvontatarpeet suojaavat haavoittuvia ryhmiä tehokkaasti. Täydentääkö monikielinen henkilökunnan läsnäolo kirjallisia ja visuaalisia ohjeita? Monikielinen henkilökunta korjaa aukkoja ja tarjoaa välitöntä, kulttuurisesti herkkää apua. Pitäisikö hätäuloskäynnit ja kokoontumispaikat merkitä selvästi karttoihin ja kyltteihin? Selkeä merkintä nopeuttaa evakuointia ja parantaa yleistä turvallisuussuunnittelua.
Parantaako säännölliset harjoitukset ja opasteiden tarkistukset todellisen maailman vastauksia? Poraa testausjärjestelmät ja opasteet paljastaen aukkoja, jotka on korjattava ennakoivasti. Pitäisikö kylttien sijoittelussa ottaa huomioon näkölinjat, korkeus ja liikkuvuuslaitteet? Osallistava sijoittelu takaa näkyvyyden kaiken kokoisille ja kyvykkäille ihmisille. Tukeeko tekniikka, kuten majakkahälytykset, kuulovammaisia kävijöitä? Majakka- ja haptiset hälytykset tarjoavat vaihtoehtoisia kanavia turvallisuustiedoille. Pitäisikö meidän mallintaa kunnioittavaa kieltä, kun opastamme muita noudattamaan sääntöjä? Kunnioittava sanamuoto kannustaa yhteistyöhön ja säilyttää ihmisarvon täytäntöönpanossa. Välttääkö kulttuurisen herkkyyden kylttien mukauttaminen rikkomuksia samalla kun turvataan turvallisuus? Kulttuurisesti herkkä viestintä kunnioittaa yhteisöjä ja edistää hyväksyntää. Pitäisikö sisällöntuottajien osoittaa, miten yleisiä turvallisuussymboleja tulkitaan? Symbolin merkityksen opettaminen lisää käytännön lukutaitoa ja vähentää oppijoiden hämmennystä. Motivoitaako ohjeiden noudattamisen yhteisen edun korostaminen kollektiiviseen toimintaan? Yhteisöllisten hyötyjen korostaminen kehystää noudattamista panoksena, ei taakkana. Esitän selkeitä esimerkkejä, mallinnan kohteliasta opetuskieltä ja korostan, miksi merkkien ja ohjeiden noudattaminen pitää kaikki turvallisempana. Oppitunti 5. 10 jalan tervehdyssääntö. Jokaisen työntekijän tulisi tervehtiä kaikkia asiakkaita, jotka ovat 10 metrin päässä Hän heistä. korosti, että on tärkeää puhua nopeasti ja kohteliaasti. Miksi mitata etäisyyttä jalkoina, askelmien tai näkökyvyn sijasta? Selkeä mittari, kuten 10 jalkaa, luo johdonmukaisen, havaittavan standardin. Parantaako tällainen sääntö havaittua tarkkaavaisuutta liiketiloissa? Nopeat tervehdykset osoittavat läsnäoloa ja halukkuutta auttaa, mikä parantaa asiakkaiden vaikutelmia. Voisiko pakolliset tervehdykset tuntua häiritseviltä joillekin asiakkaille? Jotkut asiakkaat arvostavat yksityisyyttä ja saattavat pitää ei-toivottuja lähestymistapoja epämiellyttävinä. Pitäisikö työntekijöitä kouluttaa lukemaan sosiaalisia vihjeitä ennen sitoutumista? Vihjeiden lukeminen antaa henkilökunnalle mahdollisuuden tasapainottaa ystävällisyyttä henkilökohtaisen tilan kunnioittamisen kanssa. Auttaako komentosarjojen tervehdyskieli uusia työntekijöitä toimimaan luottavaisesti? Lyhyet, kohteliaat skriptit vakiinnuttavat äänen ja vähentävät oppijoiden epävarmuutta. Pitäisikö tervehdykset räätälöidä kontekstiin, kuten kirjastot vs. kahvilat? Kontekstissa on merkitystä. Sävyn ja muodollisuuden tulee vastata ympäristöä ja asiakaskuntaa. Turhauttavatko 10 jalan säännön alla toistuvat keskeytykset selausasiakkaita? Liiallinen keskeytys heikentää tavoitetta. Koulutuksen on korostettava minimaalista tunkeutumista. Voisiko tiukka täytäntöönpano luoda robottisia, vilpittömiä vuorovaikutuksia? Liian määräävät säännöt voivat aiheuttaa kaavamuotoisia vaihtoja, jotka tuntuvat epäaitouksilta. Pitäisikö sitoutumisen laatua arvostella pelkän vaatimustenmukaisuuden sijasta? Vuorovaikutuksen syvyys ja vilpittömyys ovat tärkeämpiä kuin yksinkertainen valintaruudun käyttäytyminen. Vaikuttaako sääntö työntekijöiden työmäärään ja ajanhallintaan? Lisätehtävät edellyttävät realistista henkilöstöä ja ajan kohdentamista uupumuksen välttämiseksi. Pitäisikö esimiesten mallintaa tervehdyksiä antamaan esimerkkejä henkilöstölle? Johtajuuden esittely vahvistaa standardeja ja osoittaa käytännön soveltamista. Muodostavatko kulttuurierot odotuksia tervehdyksen etäisyydestä? Kulttuuriset normit vaikuttavat mukavuuteen läheisyydessä ja sanallisessa sitoutumisessa merkittävästi.
Pitäisikö monikansallisten organisaatioiden mukauttaa politiikat paikallisiin normeihin? Paikallinen sopeutuminen takaa kunnioituksen ja tehokkuuden eri markkinoilla. Voisiko sääntö vähentää asiakkaiden laiminlyöntejä ja menetettyjä myyntejä? Oikea-aikainen tunnistaminen voi muuttaa selaamisen ostoksiksi ja lisätä tyytyväisyyttä. Onko tällaisten sääntöjen täytäntöönpanon valvonnasta tai seurannasta kiistoja? Henkilöstön vuorovaikutuksen seuranta herättää eettisiä kysymyksiä yksityisyydestä ja työpaikkojen luottamuksesta. Pitäisikö täytäntöönpanon luottaa valmennukseen eikä rangaistavaan valvontaan? Valmennus edistää parannusta heikentämättä moraalia tai autonomiaa. Ovatko tervehdyskäytännöt tärkeitä helppokäyttöiselle asiakaspalvelulle? Selkeä ja ystävällinen tunnustus hyödyttää kaikkia asiakkaita, myös vammaisia. Pitäisikö tervehdysten sisältää erityisiä avuntarjouksia yleisten lauseiden sijaan? Erityistarjoukset kuten "voinko auttaa sinua löytämään koon" lisää käytännöllistä arvoa. Auttavatko käsikirjoitetut tervehdykset asiakaspalvelussa työskenteleviä kielenoppijoita? Skriptit tarjoavat turvallisen käytännön, rakentavat sanastoa ja mallintavat kohteliaita rakenteita oppijoille. Pitäisikö henkilökunnalle antaa vaihtoehtoja sanallisille tervehdyksille, kun melutaso on korkea? Sanattomat vihjeet, kuten silmäkosketus ja nyökkäys, voivat korvata, kun puhuminen on epäkäytännöllistä. Vaikeittaako tervehdyksen läheisyyden mittaaminen epävirallisia palveluympäristöjä? Rento tila vaatii joustavaa käyttöä ilmapiirin ja aitouden säilyttämiseksi. Voisivatko asiakkaat tulkita ystävälliset tervehdykset väärin myyntipaineeksi? Selkeä, kunnioittava sanamuoto vähentää koettua painetta tarjoamalla apua. Pitäisikö työntekijöiden koulutukseen sisällyttää eskaloituminen ja rajojen kunnioittaminen? Rajakoulutus turvaa sekä työntekijöitä että asiakkaita ja tukee ammattitaitoa. Onko asiakaspalautteesta hyötyä tervehdyskäytäntöjen tarkentamisessa? Palaute paljastaa, mitä asiakkaat suosivat, ja korostaa tahattomia seurauksia. Pitäisikö henkilöstön kannustimien keskittyä asiakastyytyväisyyteen tervehdysten tiheyden sijaan? Tyytyväisyyden palkitseminen yhdenmukaistaa henkilöstön käyttäytymisen mielekkäisiin tuloksiin ja palvelun laatuun. Täydentävätkö digitaaliset opasteet ja automatisoidut tervetulot ihmisten terveisiä? Teknologia voi vahvistaa viestejä, mutta ei voi korvata aitoa ihmisten välistä vuorovaikutusta monille asiakkaille. Pitäisikö säännön käsitellä tervehdyksiä ulkona tai ohimenevissä olosuhteissa, kuten markkinoilla? Sopeutukset ovat välttämättömiä ulkotiloissa, joissa etäisyydet ja virtaus eroavat toisistaan. Arvostavatko yksityisyystietoiset asiakkaat kieltäytymismekanismia tai opasteita? Selkeät vaihtoehdot, kuten selaa hiljaa -kyltit, kunnioittavat erilaisia mieltymyksiä. Pitäisikö käytännössä määritellä kieli-, sävy- ja silmäkosketusohjeet? Konkreettiset esimerkit auttavat henkilöstöä tulkitsemaan odotuksia ja sallivat samalla henkilökohtaisen lämmön. Vaatiiko täytäntöönpano säännöllisiä roolipeliä ja palautetta? Roolipelivalmennuksella lisää taitoa, itseluottamusta ja sopeutumiskykyä todellisissa skenaarioissa. Voisiko kiistoja syntyä koetusta pakollisesta ystävällisyydestä korkean stressin vaihdoissa? Pakollinen vaikutus voi olla emotionaalisesti rasittavaa. Poliitikkojen tulisi kunnioittaa työntekijöiden hyvinvointia. Pitäisikö johtajien seurata työntekijöiden stressiä ja tukea emotionaalista työtä? Tukijärjestelmät ja kohtuulliset odotukset vähentävät työuupumusta ja ylläpitävät palvelustandardeja.
Auttaako kulttuurien välinen koulutus henkilökuntaa tervehtimään erilaisia asiakasryhmiä asianmukaisesti? Kulttuurikoulutus vähentää väärinkäsityksiä ja tehostaa osallistavaa palvelua. Pitäisikö yritysten julkaista tervehdyskäytäntönsä julkisesti avoimuuden vuoksi? Julkinen politiikka asettaa odotuksia ja osoittaa sitoutumista palvelukulttuuriin. Ovatko ytimekkäät, muodolliset tervehdyslauseet hyödyllistä opetusmateriaalia oppijoille? Lyhyet, muodolliset lauseet ovat ihanteellisia harjoitteluun ja kieltenoppijoiden välittömään soveltamiseen. Pitäisikö oppitunnin sisältää yleisiä tervehdyskäsikirjoituksia ja sopivia muunnelmia? Vaihtoehtoisten komentosarjojen tarjoaminen valmistaa oppijoita erilaisiin konteksteihin ja asiakkaiden mielialoihin. Ratkaisevatko mysteerit täytäntöönpanosta ja 10 jalan mittaamisesta käytännössä? Käytännön harjoittelu ja terve järki ohjaavat yleensä käyttäytymistä jäykän mittaamisen sijaan. Pitäisikö poikkeukset dokumentoida, esimerkiksi silloin kun asiakkaat ilmoittavat, etteivät he halua, että heitä lähestytään? Poliitikoiden tulisi antaa henkilöstölle mahdollisuus kunnioittaa nimenomaisia asiakkaiden vihjeitä ja ilmoitettuja mieltymyksiä. Muuttaako sääntö asiakaskokemusta mitattavasti kokeissa ja tutkimuksissa? Kontrolloidut tutkimukset ja asiakastutkimukset voivat paljastaa vaikutuksia tyytyväisyyteen ja myyntiin. Pitäisikö organisaatioiden pilotoida 10 jalan ohjetta ennen laajaa täytäntöönpanoa? Pilotointi mahdollistaa sopeutumisen ja minimoi negatiiviset seuraukset ennen skaalausta. Muodostavatko työntekijöiden autonomiaa koskevat eettiset näkökohdat politiikan suunnittelua? Eettinen suunnittelu tasapainottaa asiakaspalvelutavoitteet henkilöstön arvokkuuden ja valinnan kunnioittamisen kanssa. Pitäisikö asiakkaita kouluttaa tervehdysten tarkoituksesta keskinäisen kunnioituksen edistämiseksi? Asiakkaille tiedottaminen vähentää väärintulkintoja ja edistää yhteistyöhön perustuvaa vuorovaikutusta. Onko tämä sääntö vähittäiskaupan ammattilaisten ja sosiaalisten kommentaattoreiden keskuudessa trendikkäiden keskustelujen aihe? Keskustelut asiakaspalvelunormeista, yksityisyydestä ja työntekijöiden oikeuksista herättävät usein yleistä kiinnostusta ja kiistoja. Pitäisikö sisällöntuottajien mallintaa ihanteellisia tervehdyskäytäntöjä kameralla opettamaan, sekä kieltä että etikettiä? Esitykset tarjoavat konkreettista sanastoa, sävyn ja kehon kielen sekä oppijoille että ammattilaisille. Esittelen kunnioittavia tervehdyskäsikirjoituksia, suosittelen mukautuvaa koulutusta ja kannatan käytäntöjä, jotka tasapainottavat asiakaspalvelun työntekijöiden hyvinvoinnin.